สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้าสิพาพี่น้องกินตำหัวผักตำหัวอันนี้ด้วยค่ะล่ำตุก ปากเละเหมือนเขาปลามันกินหมักใหม่มากนี่ค่ะตำหัวผักหัวโคลอมบีเขาเอิ่นหัวโคลอมบีเนาะคุณละคนบอกเห็นบอกคักเอามาเบิ่งไหมนี่จ้าตำแท่นบอกหุงได้เลยนะคะตำแทนมะละกอแซ่บหลายมาแซ่บแซ่บหิวตุ้งเล็กก็ห่อน้ำมีเดลส์มาดิมาหาก่อนเอ้ยตัวซีคือบ่าตุ้งเลยตุ้งแล้วอะไรล่ะเอ้ยมาเก็บจานอร่อยมากเลยโน้ก็มาอ่อนทวนเหรอนี่ทุบปากเกี่ยแล้วโตเย็นเสือเอฟว่ะพึ่งกลับมาจากป่าเก็บหมากใหม่ปากแหลกกับบ้านกินบลูเบอร์รี ลองมาเคยได้จ้าเพื่อลองไปสไตล์ของคุณเนื้อนุ่มดีดีขนมจีนตาดอกกุหลาบเทวดาลอ
มองนี่ฝากพี่น้องคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกตำแท้มะละกอได้สบายเลยค่ะมะละกอแพงบางทีก็หาซื้อบ่ได้เนาะใส่อันนี้แก้คัดไปก่อนmiksi äiti laittaa viestiä soittaa isä ottaa minun pikiin? Enti. Mikä pikini? Joku musta. Saattaa kysyä äitiä. Maista. Uuan bokkin pitää sep, no. Joo, hän on simpan. Miksi ei puhu paljon? Normaalina puhu. No kyllä, tämä on YouTube, ei ole live-video. Mun live-video puhu paljon, koska joku kirjoittaa. Tämä aika. Siksi puhu paljon. YouTube ei tarvitse puhua paljon. Mutta kun syö. Ahaa. Voin bawa penyang thơ kuin pokoi kui le. Pokoi kui dong chan hiu. Chan thai long an YouTube. Chan badai peut video sot thang Facebook. Tha peut thang Facebook na kui mak yu pawa mi khon khien comment ma hao an comment.เขาก็เว้าไปน้ำเขาสงสัยนั่งถามข่อยเป็นอย่างคือเงียบแท้
tuoksu. En mä juo mitään. Mä laitan myrkkypoikin. Tuoksu hyvä. En mä juo mitään, koska minä ajan. Vai ajatko sinne? Oi, että menees pakettikin. Ei, höpö. Mä näen kuin hakit yleensä. Ei, minun pitää mennä parturiin. Kato, kun nämä hiuset. Mennään vaan. Mä menneen mökkiparturiin. Mä hakkeen kotoa tämän. Ja sinä mekkit. Osaatko? Osaan. Ennen sanoin, ei osaa. Nyt osaa. Mä yritän. Yritän. Minä hyvä koe, Kani. Minä hyvä koke. Kokeile. No, en osaa. Sitten tulee irkeen näköinen. Sitten pitää ajaa kaikki puolet. Mä osaan. No osaa. Mä ottaa kumhe. Joo. Sano nyt, että tää on Suomi-kurkku. Suomen maa. Joo. Joo. Mun on monta. Niinkö? Opet. Täällä annaa mulle maitoa, kiitos. Hatti. Vaimo pyytää niin koko ajan jotakin. Anna maito, anna lasi. Kiitos. Onko noin tuli? On. Haluatko kaataa? Kun ei voi vaan kiinni heti, on se hong. กินนมเคลือบกระเพาะตามมาตะเกียบโนบีเอาตัวยาไม่น่าจะมันเกี่ยวนี่สิกี่รีรู้ตามเอเวียละว่าเรามีรู้ตามสนอกันโลกูสิมันตามมุกเต็มไม่ไหวแม่นเองนึกถึงนึกผู้หูตามะนาทีตะโกโกยามMiksi sinä puhuu mennä ensin? Aikaisemmin sanoo ajaa samaa aikaa. Nyt sano minä ensin. No kun Ruhta sanoo, että hän ei osaa ajaa. Ruhta on helppo ajaa iso tie. Yksi mistä nousee ylös ja sinne minä tulen vastaan ja ajaa ylös. Ei se haita Juha, odota Ruhta, koska minä puhuu tämä. Ostaa täällä sinun olut. Ei. Tää on okei. Kysyin niille. Kuka? Rustam. Maybe he want to rest little time. Eikä mä mitään Rustam. Mä kysyn äiti, onko tämä... Jaa. Voiko hankkia kotiin? Joo. อยู่ในป่าขึ้นหอดแต่ต่ำบกหุ้มอ
มาได้กินคือจังบ่มีแห้งพี่น้องเอ้ยไปแล้วค่ะเวลาเบิดแล้วแซ่บๆขอบคุณที่รับชมกันค่ะสวัสดีค่ะ